tarve päästä ajamaan. Vedä tervetuloa tähän nopeasti. Tervetuloa tasapäin uusimman videon pariin. Nyt ollaan Askolossa. Ja nyt muuten lähdetään ajamaan. Vittu. Vähän meinas olla haasta. 26 astetta lämmintä, niin jää vähän taukovälit lyhkäsiksi. Tällaisen rytmiryhmällä lähdettiin, että Vladi tuli esittelemään, menee pissalle tuolla. Niin esittelemään 7 XMR:ää. Mä en oikein tiedä, että ollaan nyt enää Vladin kanssa kavereita, kun mun koeajo kaatui siihen, että Vladi osti tän laitteen. Sitten meillä on haluan täällä keskustella tästä koeajosta, kenen jälkeen ei päässyt ajaa jotain muuta laitetta. Siinä on jotain R-kirjaimia. Se oli se Maverick. Maverick oli niin kiva, että mä ajattelin, että mä saan Heikille kiusata siitä, niin oli pakko ajaa vanne halki. Aika huimaa kontenttia, Vladi, tuli tuolla mutakuopalla. No tuli uskomattomasti. En olisi uskonut, että se joku insamatta tulee sieltä kuitenkin. Miettikää hei oikeasti vakiokone. Mä en ole uskonut kutoseka mennä sieltä paikasta, tuolta, mistä nyt tultiin. Waterwheelia. Aikuiset miehet. Kato, yksi mukinen niin sammu. XMR eli Extreme Mud Racing. XMR 700, hyvät naiset ja herrat. Hyvä! Taisto. Terve, terve. Mitäs me on parikymmentä minuuttia, puoli tuntia vähän vajaa? Joo. Päästelty nyt Askolas. Ei ole tarvinnut vielä vinssolla. Vielä. Joo, ei meillä varmaan. Varmaan säästetään vähän huomiseksi, kun laitan kurahousut päälle. Joo, mä veikkaan, että ei tänään tota. Täällä on tosiaan aika lämmin. Hei. Tarkene, ei tuu kylmä mönkiä miehi. Lämpö ei riko luita, ja toisekseen se ei riko luita, joka on onnellisten hetkien kertymien kuorruttama. Palataan tähän asiaan 4 tunnin päästä. Tässä meinattiin, että jos tässä joku vajaa tunti ajellaan ja lähdetään sitten tuonne laavulle, niin katsotaan, sitten voi tulla illalla vähän enemmän filosofisia. Vähän vietä halailua. Joo, vähän pientä halailua ja sitten filosofisia näkemyksiä. Hidas vaihde on tosi hidas. On. Mitä sä sanoit mulle puhelimessa, että 10 kun ajoit, niin 5 tonnia kierroksia. Ja se on aina siitä, niin kuin se niin kuin lähtisi siitä hyökkäämään. No joo. Se on kans tosi hidas. Itse musta tuntuu, että nämä on nämä maastoajoneuvojen valmistajat nyt pitkästä aikaa taas ymmärtänyt, että maastoajoneuvossa pitää olla lyhyitä vaihteita.
pidolla, se veti keula. Ei vitsi. Kaikki haltioissaan katselee. Hän niinku ihan uusi. Hashtag Valostore. Tervetuloa Askolaan. Tänään virtaa hiki ja vissy. Tai miten sä voit kertoa, että sulla on englannin bulldogki sanomatta sitä? No niin, yöstä ollaan selvitty ja saatiin Taiston kanssa tämmönen tehtävä. Me ollaan täällä tosi tärkeinä. Mitä me tehdään? Mulla on tievahteja. No, parkki. Mitä nämä on? Parkkipoikia. Mulla on tämmönen uniformu päällä. Ohjaa liikenne. Kovaa homma. Ketään ei näy. Osa tuo vähän lamporukkalle. Mut jonkun se on tehtävä tämäkin. Mut kyllähän tää nyt meille sopii tässä patsastella ja näyttää tärkeältä. Parkeneeks Jussi tänään? Just ja just. Mitäs sanoo osaston lepaa? Just ja parkeneeks? Just ja just. On meillä paksua vaattaa mukana, jos tulee kyllä. Ville vastaus on kyllä. Kyllä. Nätisti toimi toi vari, se ei yhtään sutassu. Siinä oli semmonen nätti veto koko ajan päällä. Jaha. Kylanderi. Nyt tuli kontsa. Meinaaksä harrastaa? Jatkotteksi odottaa. Ota paino tällä puolelle ja tuu tähän ihan reunaan muuten. Hop. Niin kuin näin. Aikunen mies. Pulputukset näkee, että se on käynnissä. Kyllä se näyttää mies onnelliselta. Siinä. Me jaksaa taas lennellä pitkin maailmaa, kun on aikansa tuolla lutaa. Joo. Eikö se ole niin, että yleensä nämä vastuulliset aikuiset, niin ne on niinku niitä kaikkein pahimpia. Niin. Kun ne pääsaa sitten henkisen. Pitäis kumminkin olla niinku esimerkkinä. Tää eikö tässä porukassa koske ketään muuta kuin meikäläistä toi kommentti. Siellä se pulputtaa, kyllä se käy. Soutuvene on huono, kun ne aidot osuu näihin reunoihin. Onks sulla joku hätä? Mene. Oho, on se kyllä itseasiassa aika.
helppo. Oliko se sen arvosta? Koko rahalla. Pyyhit toi kameran linssi, jos viitit. Tarkennan, pese se kameran linssi, jos viitit. Siitä ei nimittäin nähnyt viimeiseen 5 minuuttia yhtään mitään. Toi on kyllä Askolan sinistä. Tää on ja haju on, se on niinku sian paskalle haisee. Siinä on painepesuri voimaton. Ei varmaan kylmä enää. Alkaa pikkuhiljaa lämpeä. Jos nyt on vähän toispuoleista kontenttia, niin kiitos Jussi. Se ei tollei paljon kuva. Sillä lailla. No, tossa mä itse vinssasin. Ja mä jotenkin arvasin. Maastopalon varoitus, niin ei saa valkeita tehdä. Toisaalta on niin lämmin, ettei paljon mitään ruokaa tekisi mieli syödäkään. Mut hei, nyt paljon on puhuttu Askolan kuuluisasta sinisestä. Niin nyt katsotaan mitä se on. Tässä on meidän tasakaasun Jussin keramiikkatyö. Täällähän on siis vihreä mönkiä alla. Tosta näkyy vähän vihreätä. Mut sitten parempi havainnollistus on vielä. Täällä on vähän remonttiikin. Askolan sinisestä, niin Vladilla on kuitenkin punainen mönkiä, niin kuin kaikki hyvin huomaa. Siitä se lähtee taas se käynti. Vesakin tuli tänne. Ei vaan ja hyvää päivää, niin mä haluaisin päästä ajamaan. Jätkät vaan täällä makoilee. Niin maataan tossa määrästä häällä. Haluatko sä mennä käydäänkö me vilvoittelemassa? Käydään. Lähteekö Sanna vilvoittelemaan? Joo. Noniin, hamat niskaan mennä. Mut tämmöstä on tosiaan Askolan sininen. Punainen mönkiä niinku näkyy. Vesak. On kyllä hyvä. Yleisö täällä naureskelee, että aikuiset miehet. Kaikki hyvin. Aikuiset miehet tuolla. Aikuiset miehet ryppee. Temo tuolla. On tää hieno. Voi ei. Mahtava laji. Ja loppukevennyksenähän meillä on Kotkan laaja. Se alkaa olla muuten pizzan paikka. Kyllä. Huita ajatus. Tilatkaa kanava, me lähdetään pizzalle. Ensi kertaa ja moro.